Aamukahvin aika. Katsotaan, minkälainen se rontin vointi on nyt sitten. Mä juon itse kyllä nyt kahvit. Täällä on sellainen jännä. Yöllä on varmaan ollut pakkasta. Semmonen tosi jännä, semmonen vilponen olo. Vai onko tuossa kipeäksi, saatana? Mä en oo nyt rontille antanut hirveästi ruokaa. Kun paska ei kulje, niin ei kulje. Toi olisi kyllä nyt saatana kiva tietää, mikä toi juttu on. Ja mikä toi saatana postautetaan rontille vähän se puhtostas. Odota rontti, kun se saatana vie kupista. Noi. Laitetaan tää tonne. Sitten, mistä me löydetään? Tolla me ostetaan vittu bensiini ja se tuli jossain kirjeessä. Tuli kuulkaa tarpeeseen. Tai dieseliä sillä ostetaan eikä mitään bensiiniä. Saatana, että saadaan rontti vietyä sinne lääkärille sitten. Sitten otetaan tästä kuulkaas tällaista tollasta. Siinä on vaan ton verran nytte. Sitten mä teen rontin mielestä varmaan aika vittumaisen jutun. Mä laitan tällaista sinne. Laitan ihan sen verran, että sitä siinä on. Noin. Ja sit mä otan täältä vähän sen vettä. Kun mulla on sellainen tunne, että se ei oo käynyt tossa kupilla kertaakaan, saatana. Niin vettä nyt täytyy sitten kusettamalla kusettaa sitä tällaisella systeemillä. Ton se sitten kuitenkin juo. Nyt se ei oo kyllä juonut vettä. Nyt täytyy kyllä sanoa. Ei oo tippunut toi taso tossa. Mä sen illalla täytin ja... Mut nyt tää kelpaa kyllä. Tää kuppi on ihan varmasti tyhjä. Olihan muuten tylsäoloset vormulat. Mä 5 kierrosta kattelin. Mulla oli aamulla, oliko se 6.30 kello herättämässä. Ja mä yritin sitä kattella. Ja kattelin startin yksi pihalle siinä heti. Ja safety car ja 2 kävi kahvilla varikolla. Ja tosin pikakahvit taisi vetää, kun lähti saman tien jatkaa matkaa. Ja sitten... Sit siinä ei tapahtunut niinku vittu mitään. Niin. Sit mä pistin telkkarin kiinni ja pistin läskinpalat silmien päälle ja mulle niinku Twitter riitti taas se aihe. Odota rotti, odota! Saatana, kun se olisi tulossa jo siitä. Noni. Annas mennä. Voihan tän veden kyllä saatana nyt perkele tässä samalla. Kerran tässä ollaan, niin äkkiähän toi tosta vaan. Mut menee se noinkin se vesi siellä, saatana. Tässähän joutuu nyt ihan oikeesti tekemään tän homman aina näin. Mä luulisin, jos tää nyt on vanhaks herraks tullu. Vanhaks herraks tullu, niin... Eikös noilla vanhuksilla on vähän sellaista tapaa ollut, ettei janota. Tai sitten kaikista huolestuttavintahan on se, ettei oo nälkä. Ja sit me ei syö ollenkaan. Mutta tälle kyllä ruoka kelpaa, saatana. Ei kai afgaanin vinttikoira osaa olla koskaan niiltä saatana geeneiltään piilossa.
luultavasti aina kelpaa. Luulisin. Mut en mä hirveesti sille viitti antaa puolipurkkiin. Mä nyt sille annoin tota. Se saa nyt pärjätä sillä taas. Mitä jos mä tekisin silleen, että mä linkasen noin jämät tonne, jos siinä olisi vähän hajua, jos se kävis juomassa. Nää vähän tällaisia nää afgaanit saatana. Näitten kanssa saa temppuilla koko ajan. Tää vaan pitää nyt muistaa vaihtaa sitten jo ennen iltaa tää vesi, koska tota siellä on nyt sitä lihanmakua ja hajua. Ja on siellä varmaan jämät. Jämät, niin tota se lähtee helposti pilaantumaan. Mut tolleen kun se nyt siinä on, niin en mä tänne kaapille halun. Mä haluun tänne. Mistäs mä löytäisin? Tossa olisi kyllä puhtas kuppi. Mistäs saisi isomman puhelinvaihteen? Tai puhelinkeskuksen? Mitäs mä voitan lotossa, niin mä lyön... Mä lyön ihan omat systeemit pystyyn. Kun ei noin tollaset puhelinjutut ole mitään vaikeeta. Tämä kuka niitä tänä päivänä käyttää. Musta toi lankapuhelin on hyvä olla olemassa. Noniin, siinä on kuppi tyhjä. Sinne meni nyt sitten vettä ja... Rontti, katos mitä täällä on. Kato taas maistuisko sille vesi. Tuus katso täällä. Tässä näin. Makkara. Katsotaan sitä sun silmääkin vielä. Kyllä se niin, kuin niin hyvää se näyttäisi olevan, että ihan loppuun asti vedetään. Rontti, katos täällä näin. Juos vettä. Tässä näin. Eikö haise? Niin no ei tietysti toi. Katsotaan sitä sun simmua. Elä karkaa. Noniin, hyvä. Anna mä Rontti katon. Voi kun sä antaisit katon. Tuossa saatana. Kyllä se, ei se punota enää niin paljon kuin aikaisemmin. Hyvä. Se taisi olla ihan, on se vähän punainen, mutta ei hirveästi. Se kuitenkin näkee sille. Nyt otetaan sitä aamukahvetta. Mä kattelin tuossa äsken videon, mihin mä törmäsin, niin tää flipperi oli alhaalla, tossa oli pöytä ja tuolla oli täyttä tyhjyyttä. Ja ronttipomppi tässä. Että eikä se ollut kuin, mitähän se olisi ollut, muutaman vuoden vanha juttu. Sellaista. Mutta tälleen lähti täällä nyt systeemit käyntiin. Formulat meni vituiksi, mutta siinähän meni. Eipä niitä ole pakko katsoa. Sitä paitsi mun mielestä noi on nykyään, niin joku saatanan humina kuuluu, kun ne kulkee, että mä tiedän oikein. Jotenkin tosta on mennyt mielenkiinto formulasta. Tuu Rontti tänne, tule. Tule, tule. Tuu tänne, ei kun tänne. Tuu tänne, ei kun tänne. Tuus nyt siihen, niin noin. Kohta lähdetään kuule pissille. Miten se sun simmus nyt jakselee siellä? Ei näy. Voiko me saada se sun paska kulkemaan? Se olisi, on se vähän punainen. Siinä se näkyy, saatana. Mitä Rontti poika? Häh? Mitä Rontti? Täällä. Kato mikä täällä on. No kyllä se näkee. Mä sitä eilen tuikin tuolla lampulla, niin kyllä se pupillit liikkuu ihan ja... Ja meinas mennä silmä kiinni ja et ilmeisesti vähän häikäs ja tälleen, että täytyy nyt toivoa, että se lääkäri keksisi tollekin sit. Mitä? Mikä siellä on, hä? Mitä sä siellä tiukkit? Mitä sä tiukkit siellä? Oliko se hyvä? Siinä se nyt näkyy taas se punainen vähän se. Tollanen sinne on nyt tullut tonne simmuun, en tiedä syytä. Olisiko se sitten siitä, että se on joutunut pinnistelemään, saatana? No mä juon kuule tän kupin kahviin, niin mennään sitten kuule paskalle joukoon.
mennään sitten vääntää saissa. Saissa mennään vääntämään. Toivottavasti se tuli se edes pieni kikkari. Sä oot nyt 2 päivää saanut parafiiniöljyä, perkele, mutta vittu vähän pelottaa, että olisiko siellä suolisto tukos sit saatana jostain syystä. Mikä vittu senkin nyt tukkoa sitten olisi laittanut? Ja toinen juttu, että voiko koiralle tulla niin kuin ihmisi lumpisuoli? Ei tätä ole ikinä leikelty millään tavalla, ei tässä ole ollut mitään. Kun en tiedä, mutta kaikenlaisia juttujahan noillekin voi saatana tulla. Se on vaan sellainen ikävä tosiasia. Nyt kun 9 vuotta on jo viisarissa, niin... Mä kyllä toivoisin, Rontti, että sä vielä saatana varastaisit niitä meidän makkaroita. Niin sanotaan, että 12,5-vuotiaaksi, eli kohtalaisen tasapainosta koiraelämää, niin leidikoira. Et kyllähän se viimeinen 1,5 vuotta oli vähän sellaista menoa, mutta ei sillä kipuja ainakaan ollut muuta kuin ihan loppuvaiheessa viimeisinä päivinä, kun se oli aika rankalla lääkityksellä ja näin. Niin. Katsotaan nyt, mitkä tämä homma tässä menee. Tälleen tämä lähti tämä aamu käyntiin.